lähetetään ulkoasiainvaliokuntaan. Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen 6. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia lähetetään sivistysvaliokuntaan. Keskustelua edustaja Kiuru Pauli. Arvoisa rouva puhemies. Eduskunnan kirjaston tehtävät on määritelty Eduskunnan kirjastoa koskevassa laissa ja tarkemmin ohjesäännössä. Kirjasto palvelee eduskuntaa toimialansa kuuluvin tavoin, toimii eduskunnan keskusarkistona sekä julkisena oikeudellista tietoa, yhteiskuntatietoa ja eduskuntatietoa välittävänä keskuskirjastona. Avoimella parlamenttikirjastona Eduskunnan kirjastolla on tärkeä rooli Suomen kirjastoverkossa. Sivistysvaliokunnan edellisessä kirjaston kertomusta koskevassa mietinnössä todetaan seuraavasti. Demokratian toimivuuden ja erityisesti siihen kasvattamisen edistämiseksi tarvitaan julkista ja helposti saavutettavaa tietoa muun muassa lainsäädännöstä ja eduskunnan toiminnasta. Valiokunta korostaa koko kirjastolaitoksen osalta koulujen ja oppilaitosten kanssa tehtävän käytännön kasvatusyhteistyön merkittävyyttä. Sitaatti loppui siihen. Tätä työtä tehtiin kertomusvuonna eduskunnan kirjastossa esimerkiksi palvelemalla kirjastoon tutustuvia koululais- ja opiskelijaryhmiä. Kertomusvuonna toteutettiin sekä kansanedustajille kohdennettu palvelukysely että kirjaston kaikille asiakkaille osoitettu käyttäjäkysely. Molemmista kyselyistä kävi ilmi, että kirjaston asiakkaat ovat erittäin tyytyväisiä kirjaston palveluihin. Käyttäjäkyselyssä asiakkaiden kirjastoille antama kouluarvosana oli 9. Saatuihin kehittämisehdotuksiin reagoidaan esimerkiksi miettimällä kirjaston aukioloaikoihin liittyviä muutostoiveita. Tämä työ on valmisteilla. Vuonna 2017 alkoi kirjaston vuosille 2017-2020 laaditun palvelustrategian toteutus. Hankkeiden joukossa on useita verkkopalvelujen kehittämiseen liittyviä hankkeita. Yhtenä näistä kirjasto otti käyttöliittymäkseen Finna-hakupalvelun. Hakupalvelu on ulkoasultaan ja hakuominaisuuksiltaan moderni ja se kytkee kirjaston aineistot osaksi valtakunnallista Finna-hakupalvelua. Eduskunnan kirjaston toiminnassa painotettiin ja tullaan painottamaan yhä enemmän eduskunnan verkkopalvelujen kehittämistä, laadukkaiden verkkoaineistojen tarjoamista, koulutuksia sekä tietopaketteja ja muita sisältöpalveluja. Graafiseen esitystapaan ja visuaalisuuteen kiinnitetään myös enenevässä määrin huomiota. Itsenäisyyden juhlavuosi näkyi kirjaston toiminnassa. Kirjasto osallistui omalta osaltaan tapahtumatuotantoon muun muassa järjestämällä näyttelyitä ja yleisöluentoja sekä toimittamalla kattavan eduskunta ja itsenäistyminen tietopaketin, johon on viitattu vuoden varrella useissa medioissa. Veteraanikansanedustajien muistitietoarkisto toteutti kertomusvuonna 16 uutta haastattelua. Vuoden 2016 lokakuussa kirjaston hallituksessa päätimme, että jatkossa voidaan haastatella myös istuvia kansanedustajia tutkijan harkinnan ja resurssien salliessa. Keskimäärin tehtyjen haastattelujen pituus on 6,5 tuntia. Kertomusvuonna tehtiin ensimmäinen istuvan kansanedustajan haastattelu ja haastateltavaksi valikoitui Ilkka Kanerva, joka on kansanedustajapäivinä laskettuna pisimpään edustajana istunut kansanedustajamme. Ilkka on täällä paikalla ja mahdollisesti hän saattaa jotain kokemusasiantuntijana asiasta lausua. Rakenteella olevan keskustakirjasto Oodin kanssa on valmisteltu yhteistyötä. Sen tavoitteena on palvella molempia kirjastoja ja tietysti erityisesti molempien kirjastojen asiakkaita. Eduskunnan kirjastossa työskenteli vuoden 2017 lopussa 36 henkilöä.
Kertomusvuonna kirjastonjohtaja eläköityi ja syksyllä 2017 toteutettiin uuden kirjastonjohtajan valinta. Virkaan haki 41 henkilöä ja hakijoiden määrä ja laatu kertovat Eduskunnan kirjaston arvostuksesta instituutiona ja työpaikkana. Antti Virrankoski nimitettiin kirjastonjohtajaksi 1. tammikuuta 2018 alkaen. Kirjaston hallitus kokoontui vuoden aikana 8 kertaa. Kiitos Eduskunnan kirjaston henkilökunnalle ja hallituksen jäsenille arvokkaasta työstänne luotettavan tiedon, avoimuuden, sananvapauden, demokratian sekä informaatiolukutaidon puolesta. Edustaja Kanerva. Puhemies, lyhyt vastauspuheenvuoro. Olen insistoinut todellakin aikaisemmin vastaavassa yhteydessä sitä, että voi olla perusteltua, että pyritään saamaan dinosauruksilta jotakin sellaista irti, joilla voi olla enemmän ehkä perspektiiviä eduskuntatyölle, parlamentarismille, kuin pelkästään lyhyen aikaa kansanedustajana toimineilta. Mä olen ollut todellakin, niin kuin tässä kirjastohallituksen puheenjohtaja totesi, haastateltavana. Se on valmisteltu erinomaisen hyvin kirjaston toimesta, tämä haastattelupuoli. Se ei ole tehtynä vielä. Olemme vasta 90-luvulla ja käyttäneet nyt jo 8 tuntia, että tarina on jatkuakseen, eli materiaali tulee olemaan varsin laaja, mutta mä oletan, tai rohkaisen kirjastoa edelleen etenemään sillä puolen, että otetaan esille myöskin niiden henkilöiden näkemyksiä, joiden taivalta kukaan ei osaa tänä päivänä laskea, mutta joilla voisi olla annettavana tähän historian kirjoitukseen jotain omaperäistäkin. Edustaja Heinonen. Arvoisa rouva puhemies, hyvät edustajakollegat ja muut paikalla olijat. Suomen ensimmäinen kirjasto perustettiin jo 1700-luvun lopulla Vaasaan 1794. Tänä päivänä Suomessa toimii yleisiä kirjastoja vajaa 900 ja kirjastot muuttuvat koko ajan ja osa on jo varmaan montakin kertaa niille ollut antamassa kuoleman tuomiota, että kirjastot hukkuvat, kun kirjat vähenevät tai siirtyvät tabletteihin tai muuten, mutta toisaalta tiedon määrä on valtavasti kasvanut ja tämä on osaltaan myös uudistanut kirjastoja. Haluan alkuun antaa kiitosta eduskunnan hallitukselle ja sen puheenjohtajalle edustaja Pauli Kiurulle ja eduskunnan kirjaston johtajalle Erika Bergströmille hyvästä työstä, mutta myös henkilökunnalle aikanaan, kun nuorena kansanedustajana eduskunnassa aloitin, niin yksi tehtävä, johon minut laitettiin, niin oli kirjaston hallitus. Se oli mieluisa paikka opettajana, mutta myös kirjastojen ystävänä ja kirjastojen aktiivisena käyttäjänä lapsesta asti, niin silloin tutuksi tuli talon aivan erinomainen henkilökunta ja katsoin tyytyväisyydellä, kuinka viime vuonna, eli tänä vuonna, mitä tässä kertomuksessa käsitellään, niin kirjaston pitkäaikainen kirjastonjohtaja Sari Pajula sai hopeisen showman mitallin ja hän teki erinomaista työtä kirjaston pitkäaikaisena johtajana ja hänelle nyt hyviä eläkepäiviä ja voimia ja jaksamista. Kirjastolla on erinomainen uusi johtaja ja hyvä henkilökunta palveleva ja haluan alleviivata sitä, että tämä kirjasto, vaikka onkin nimeltään eduskunnan kirjasto, niin ei ole millään tavalla pelkästään meidän kansanedustajien käytössä, eli tätä ei kannata sopeutumiseläkkeiden jälkeen ryhtyä lopettamaan vain sen takia, että kansanedustajilla on oma kirjastokin, sillä tämä kirjasto on avoin kaikille. Tämä on erinomainen kirjasto ja monen aamuna, monena päivänä tänne kirjastoon tulee nuoria tekemään esimerkiksi tutkimustyötä. Ja tästä kirjastosta nyt annetaan vinkki niille, jotka kuuntelevat eduskunnan keskusteluja, niin aika usein ne tenttikirjat, jotka muista kirjastoista ovat
menneet, niin Eduskunnan kirjastosta niitä löytyy, eli kannattaa siinä mielessä myös tätä kirjastoa käyttää. Tuossa totesin, että aika moni on ollut monta kertaa jo kirjastoja laittamassa lappuja luukulle, että kirjat vähenevät, kirjastoja ei tarvita, ja itse asiassa vähän surullisenakin olen eduskunnassakin kuunnellut tiettyjä hallinnon puheenvuoroja, joissa osa on jo suunnitellut muuta toimintaa kirjaston tilalle. Tällaiselle paikalle on tulevaisuudessakin ehdottomasti tilausta ja tarvetta, ja nyt tyytyväisyydellä laitan merkille sen, että kirjaston kävijämäärä on nyt jälleen kääntynyt nousuun. Myös uusia asiakkaita on rekisteröity lisää Eduskunnan kirjastolle eniten vuoden 2010 jälkeen, ja samalla myös aktiivisten lainaajien määrä on edellisvuodesta noussut. Eli voi todeta, että eivät kirjastot mihinkään kuolekaan, vaan tulevat uudistumaan ja elävät sitä kautta toivottavasti myös uutta nousukautta. Kaukopalvelujen kysyntä on myös noussut huomattavasti, kasvua edelliseen vuoteen peräti 12%, myös kirjaston kaikkien tietopalvelutoimeksiantojen määrä oli kasvussa edellisestä vuodesta, siinäkin 12% kasvu. Nämä on poikkeuksellisia lukuja, ja itse asiassa nyt näyttää siltä, että se muutos, mikä Eduskunnan kirjaston luvuissa näkyi, niin johtui hyvin pitkälle siitä, että kirjasto oli muistaakseni noin vuoden vai reilunkin kiinni remontin takia, ja se tietysti varmasti osittain vaikutti siihen, että asiakaskunta etsi sitten muita kirjastoja käyttöönsä, ja näin pieni tuokio meni siinä, että Eduskunnan kirjasto uudelleen löydettiin. Erityisesti haluan kiitosta antaa vielä siitä veteraani kansanedustajien muistitietoarkistotyöstä, jota itse olin myös silloin Eduskunnan kirjastossa esillä pitämässä. Silloin ei nuoren kansanedustajan voimat riittäneet siihen, mihin triatnolisti, vaikea sana, vähän kuin Zyskowicz, mutta pöytäkirjaan se tulee oikein. Edustaja Kiuru pystyi, eli nyt myös istuvia kansanedustajia on haastateltu tässä muistitietotyössä. Ja oli mukava kuulla, että edustaja Kanerva, joka on ollut kansanedustajana yli 15 000 päivää, niin on ollut ensimmäinen näistä istuvista kansanedustajista, joita on haastateltu. Jos tuo keskiarvo on ollut tuo noin 6 tuntia, niin Kanerva edellä kertoi, että häntä on haastateltu nyt jo 8 tuntia, ja ollaan vasta 90-luvulla. Eli tulee erittäin mielenkiintoinen iso materiaali tulevaisuuteen tutkijoiden käyttöön. Ja sen takia tämä on ollut erittäin tärkeää, että myös istuvia kansanedustajia haastatellaan, sillä tuntuu, että toiset ovat täällä vuosikymmenestä toiseen, hyvä niin, ja silloin on arvokasta, että näiden konkareiden ajatuksia saadaan myös tähän tärkeään tutkijoiden tietokantaan. Toivon, että edustaja Tuomio ja edustaja Sirkka-Liisa Anttila, edustaja Zyskowicz, edustaja Kääriäinen ja monet muut tulevat myös, tietysti edustaja Pekkarista, puhemies Pekkarista unohtamatta, niin tulevat myös tähän haastattelukiertoon mahdollisimman nopeasti. Ja näitä haastatteluja on jo nyt käytetty ja kaiken kaikkiaan yli 400 haastattelua on purettu jo tutkijoiden käyttöön, ja tämä on arvokas juttu. Haluan loppuun vielä, arvoisa puhemies, antaa kiitosta myös siitä ja kannustaa kaikkia niin edustajia, eduskunnan väkeä kuin myös talon ulkopuolisia ihmisiä käymään myös näissä eduskunnan hienoissa näyttelyissä. Viime vuonna, kun Suomi täytti 100 vuotta, niin Eduskunnan kirjastolla oli 7 isoa näyttelyä. Esimerkiksi Satavision nuorten itsenäisyysjulistusnäyttely oli mielenkiintoinen, kuten myös Terveisiä eduskunnasta. Tällaisia erilaisia hienoja kokoelmia on esillä siellä, kuten myös viime vuonna Miina Sillanpään 150-vuotisnäyttely Forssan museolta. Arvoisa puhemies, minä toivotan Eduskunnan kirjastolle hyvää alkanutta toimintavuotta ja
kasvua ja menestystä tulevaisuudessakin. Edustaja Savio. Arvoisa puhemies, aluksi kiitos edustaja Pauli Kiurulle hänen pitämästään laajasta katsauksesta eduskunnan kirjaston toimintaan vuonna 2017 ja samassa yhteydessä myös hänen toiminnastaan eduskunnan kirjaston hallituksen puheenjohtajana. Eduskunnan kirjastolla on kunniakas ja itse asiassa pidempi historia kuin itsenäisellä Suomella. Sen kirjasto on perustettu autonomian aikana ja ollut tosiaan avoinna yleisölle vuodesta 1913 lähtien. Eduskunnan kirjasto palvelee asiakkaitaan erityisesti yhteiskunnallisen tiedon, oikeudellisen tiedon ja eduskuntatiedon lähteenä, joihin se on erikoistunut. Ja muun muassa yhteiskuntatieteiden opiskelijoiden ja tutkijoiden näkökulmasta eduskunnan kirjasto pystyykin tarjoamaan paljon sellaista tietoa, jota perinteisistä tai yliopistoiden kirjastoista voi olla vaikea löytää, ja tätä hyvin monen kannattaisi myös hyödyntää. Arvoisa puhemies, valitettavasti näyttää siltä, että eduskunnan kirjasto ei ole kyennyt markkinoimaan viime vuosina itsenään kansalaisille aivan niin hyvin kuin olisi ehkä ollut mahdollista. Nimittäin keskeisestä sijainnista huolimatta eduskunnan kirjastosta tehdyt lainaukset ja lainojen uusinnat ovat vähentyneet selvästi vuosikymmenen alkuun verrattuna, ja tämä on ehkä heijastellut yleistäkin suuntausta, mutta viime vuosina lainamäärien lasku on pysähtynyt ja myös eduskunnan kirjaston tietopalvelun toimeksiannot ovat pysyneet melko vakaalla tasolla, mikä on tietenkin positiivista, mutta siitä huolimatta eduskunnan kirjaston markkinointiponnistuksia kannattaisi mielestäni kuitenkin lisätä. Ja myös yhteistyö valmistuvan keskustakirjaston kanssa tulee olemaan jatkossa tärkeää. Arvoisa puhemies, lopuksi haluan vielä todeta, että jo vuosikymmenten ajan kirjastolaitoksen merkitys suomalaisten sivistys- ja elintason nousulle on ollut kiistämätöntä, eikä tämän yhteyden kannata missään tapauksessa antaa murentua jatkossakaan. Ja tässä myös eduskunnan kirjastolla on oma tärkeä panoksensa annettavanaan. Edustaja Kantola. Arvoisa rouva puhemies, eduskunnan kirjaston toimintavuosi oli jälleen muutosten vuosi. Eduskuntatalon peruskorjaukseen valmistuttua kirjasto palasi täydellä tehollaan omiin tiloihinsa, ja niin kirjaston kyky palvella asiakkain parani, kun koulutus- ja seminaaritila Aurora saatiin käyttöön. Tiedonhankinnan koulutuksiin osallistui pitkälti 1 000 henkilöä. Lisäksi pidettiin erillinen koulutuspäivä Suomen kirjastoille. Paluumuuton myötä saatiin laajempaa tilaa myös erilaisille näyttelyille ja asiakastapahtumille. Myös asiakkaiden oleskeluun tarkoitettu tila laajeni. Toinen merkittävä asia liittyy verkkopalvelujen kehittämiseen, ja tämänkin heijastuu myönteisesti asiakaspalveluun. Kirjasto otti asiakaskäyttöliittymäkseen Finna-hakupalvelun. Se on ulkoasultaan ja hakuominaisuuksiltaan nykyaikainen. Lisäksi se tuo kirjaston aineistot osaksi valtakunnallista Finna-hakupalvelua. Tietoa hakevan kannalta voi puhua nyt erässä mielessä yhden luukun palvelusta. Kirjaston johtajan tehtävää viime vuonna ansiokkaasti taitavasti hoitanut Erika Bergström toteaakin kertomuksessa, että verkkopalvelujen kehittäminen on eduskunnan kanslian strateginen tavoite. Tahollaan kirjasto toteuttaa tuota strategiaa. Kolmas merkittävä asia oli eduskunnan kansliatoimikunnan tekemä uuden kirjastonhoitajan valinta viime vuoden lopulla. Antti Virankoski on aloittanut tehtävässään kuluvan vuoden alusta. Kirjastojen kehityksessä näkyy väistämättä teknologian mahdollistama muutos tiedon käsittelyssä ja tallentamisessa. Monella meistä on kotona kirjahyllyssä pitkä rivi kenties vuosikymmeniä sitten hankittua tietosanakirjasarjaa. Paperille painettu tieto oli tuolloin ominaisuuksien arvoista vielä hetki sitten. Muistan itsekin opiskeluaikanani jotakin kirjasarjaa ryhtyneeni ostamaan, ja sitten opiskelujen päättyessä minulla oli metrin verran tietosanakirjaa hyllyssä, ja nyt mietin, että voisiko sen tilan paremminkin käyttää, mutta hienolta ne näyttää. Paperille painettu tieto oli ominaisuuksien arvoista siis vielä hetki sitten. Tänä päivänä on vaikeata, ellei mahdotonta, saada näitä tietokirjoja kaupatuksi tai edes ilmaiseksi mihinkään antikvariaattiin. Niin paljon niitä on tarjolla. Vain harva haluaa sellaisen kotinsa kirjahyllyyn.
Tieto löytyy netistä joko maksutta, kuten Wikipedian tapauksessa, tai sitten jonkin maksumuurin takaa. Osa tiedosta myös vanhenee entistä nopeammin, ja siinä on toinen syy painetun tietovaraston vierastamiseen. Tuore tieto löytyy netistä, jos vain osaa hakea. Eduskunnan kirjastossa tämä näkyy johdonmukaisena lainausten vähenemisenä. Ajattelen, että tämä on yksi syy siihen, että lainaukset ovat vähenemään päin, kirjojen lainaukset. Vastaavasti uusia kirjahankintoja myös tehdään entistä varovaisemmin. Kertomuksen graafisesta kuvasta näkyy, miten painetun kokoelman kartunta on ollut tasaisessa laskussa. Toki tähän vaikuttaa myös määrärahatilanne. Myös eduskunnan arkiston osalta näkyy sitten se toinen kehitys, se miten sähköinen tiedon tallentaminen ja välittäminen on valtaamassa yhä vahvempaa otetta. Sähköisesti toimitettujen asiakirjojen sivumäärä on tuplaantunut kertomusvuonna. Paperin kulutus vähenee, mikä on hyvä asia ympäristön kannalta. Kansanedustajan ja eduskuntaryhmien työn kannalta yhä tärkeämmäksi on tullut eduskunnan erilaiset tietopalvelut. Kirjaston tietopalvelutoimeksiantojen määrä on edellisestä vuodesta noussut 12%. Kertomuksen mukaan tietopyyntöjen haasteellisuus on koko ajan lisääntynyt ja niihin vastaamiseen käytetään entistä enemmän resursseja. Kirjasto palvelee. Kirjasto tuottaa kansanedustajien työn kannalta merkittäviä tietopaketteja ajankohtaisista lakihankkeista. Tällaisia tietopaketteja julkaistiin viime vuonna 16 kappaletta. Arvoisa puhemies, kirjaston asiakkaat ovat tyytyväisiä kirjaston palveluihin. Asiakaskysely on toteutettu sekä kansanedustajille että muille kirjaston käyttäjille kohdennettuna. Eduskunnan kirjaston sama arvosana on erinomainen. On syytä onnitella kirjaston johtoa ja henkilökuntaa hyvästä arvosanasta ja kiittää siihen johtaneesta hyvästä työstä. Keskustelu on päättynyt. Asia lähetetään sivistysvaliokuntaan.